Neljäs lähtö on Totonalusan kolmas kohde, päivän duon avauskohde, ryhmälämmin verisille 2100 metriä, pois numero 7 Otaki River, numero 8 Enrico Larenta ohjastaa Janne Korpi. Lähtöauto on liikkeelle ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 Victory Beat vauhdilla liikkeelle hakee kärkipaikan 8 Enrico Larenta lataa ulkoa myöskin, mutta sille vastaan välissä suosikki 5 Get Going Grace. Kolme rinnan mennään ensimmäistä kaaretta. Yksi Lightning McQueen on ottanut paikan johtavan takaa ja nyt 8 Enrico Larenta puolestaan toiseksi toiselle radalle. 13 rataa 2 MT Hope and Gloria porukan päättävät rinnakkaan 3 Classic Frido 6 Kalella Top Class. 4 Victory Beat johtaa, siltä vaatii vauhtia 5 Get Going Grace ja tälle kaksikolle avauspuolikassa mennään aikaan 10,5. Räväkkä avaus neljänteen lähtöön Totonelusen kolmanteen kohteeseen on 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja johtopaikan hakee 5 Get Going Grace. Johtavan takana 4 Victory Beat, 3 sisällä 1 Lightning McQueen, 4 jonossa 8 Enrico Larenta, 5 2 MT Hope and Glory ja porukan päättävät helminauhassa 3 Classic Frido 6 Kalella Top Class. Ollaan kaartumassa etusuoralle ja vauhtien kovan avauksen jälkeen selkeästi rauhoittunut 5 Get Going Grace jatkaa johtopaikalla. Sen rinnalla on numero 4 Victory Beat, 2 MT Hope and Glory tulee toista rataa ensimmäisenä ja 1000 metriä kärjelle aikaan 15.5. Kahta yhtä mentiin toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Victory Beat siis seuraa johtava toisessa ulkona, 3 Classic Frido, sitten kolmas pari on 1 Lightning McQueen, 6 Kalella Top Class. Ollaan tallikaarteessa ja runsaat 800 metriä matkaa maaliin, vauhti on edelleen maltillista, porukan päättää sisärataa pitkin 8 Enrico Larenta. 5 Get Going Grace on kärjessä, 2 MT Hope and Glory puolittain rinnalla. 4 Victory Beat on johtavan takana, toisessa ulkona 3 Classic Frido, kun Vermossa on vesisade alkanut. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja kärki 2-3 kolmas puolikas aikaan 19,0. 5 Get Going Grace jatkaa kärjessä, rinnallaan 2 MT Hope and Glory, viimeiset 500 metriä käynnistyy ja 5 Get Going Grace haki kovassa avauksessa kärkipaikana, se on saanut sen jälkeen rauhoittaa vauhtia, tulee nyt hyvää kyytiä, kun on runsaat 300 metriä matkaa maaliin. Johtama takana vailla kiritilaa 4 Victory Beat, kun toisella 2 MT Hope and Glory jatkaa, nyt jaksaa toisesta ulkoa nyt kiriin 3 Classic Frido. Sitä seuraavaan kirissä 6 Kallella Top Class, 1 Lightning McQueen on nostanut toiseen ulos, on vailla kirityloja ja loppusuoraan tullaan. 5 Get Going Grace puolustaa kärkipaikkaa, 2 MT Hope and Glory tekee sitkää juoksua, tulee rinnalle, vyöryy hyvin ulkoa, tulee 3 Classic Frido, 2 MT Hope and Glory kärkeen, kakkosena 3 Classic Frido, ykköseksi 2 MT Hope and Glory. Viimeiset 500 metriä 14,0. Seuraava viides lähtö, se päättää Totonelosen ja on duon toinen osa lähtö. Viides lähtö on myös troikkalähtö, viitenteen lähtöön siis voittajan sijainen kaksarin lisäksi pelimuotona troikkaa ja tuo viides lähtö esittäytyy 5 minuutin kuluttua. Ja voittaja on selvillä neljänteen lähtöön kolmanteen Toto neloskohteeseen. Se on sitten juoksun johtavan rinnalta tiennyt numero 2 MT Hope and Glory, joka palaa voittokantaan ajalla 15,9. Jo-Pekka Vilkman on ohjaksissa, Tom Eriksson valmentaa, hevosen omistaa Stalla Feste Prinssarna Jakobstadista ja Misty Trotting AB kasvattaja. Lämpimät onnittelut.
tässä vielä neljän lähdön kolmannen kokonaiskohteen voittoisa valjakko. Kaksi entiluokan klouri Juha-Pekka Vilkman, Tom Eriksson.